No niin, terve taas pitkästä aikaa. Testataanpa nyt tämmönen Pizzeria Figaron kebab ranskalaisilla. Ja tämä on haettu tuossa noin 10 minuuttia sitten, että ei ole mennyt ehkä vielä kerennyt kovin niin kuin mennä, mutta katsotaanpa. On kyllä reilun kokoinen. Reilun kokoinen annos on, ja tässä on tulinen on tuo kastike, ja tosiaan Toppila ja Pizzeria Figaro on tämä, mistä on haettu. Maistetaanpa tuolta ensin ranskalaista. No, siinä tulee kebabit, näkyy mukaan. Joo. Perunat on vähän kyllä öljyisiä. Vähän on öljyisiä, niin kuin näkyy, että oikein kiiltelee tuo. Ei ole ihan semmoisia rapeita. Tietenkin tuo vähän verottaa, että kun ei paikan päällä syö, niin verottaa sitä rapeutta. Se tuossa lyhyelläkin matkalla se kerkiää vaikuttaa, kun se tuossa paketissa on. Joo, suola on kyllä aika hyvä. Joo. Tämähän saisi olla rapeemmat nämä perunat. Ja maistetaanpa tuosta lihaakin ihan reilusti, että joo, lihaakin on. Kastikkeita on aika vähän, että täällä on tzatzikia ja salaattiakin on ihan mukavasti, että joo, on kyllä ihan jees kyllä on, että joo, suolaa on kyllä. Joo, no, nämä perunat on vähän semmoista rapeen ja ei-rapeen väliltä, että ei ihan rapeita oo semmosia niinku oikein viimeisen päälle. Joo, mutta tosiaan niin Pizzeria Figaro Toppila. Palvelu on tosi hyvä ja annoskin on kooltaan ihan, en ole aikaisemmin kebabia siitä ottanutkaan, niin annos kokoakin on ihan sopiva ja aika tulinen kastike on, niin loppuissa aika mieto se on, että peruskastiketta on, mutta niin ihan 9 € oli hinta ja kyllä tämä ihan hyvä on, että annetaan tälle nyt arvosanana tämmöisenä takeaway annokseksi, niin kyllä tämä on semmoinen 4/5, että ihan vähän verottaa tuo, että nämä ei ole rapeita nämä. Nämä ja aika vähän on kastiketta laitettu, että muuten tämä todennäköisesti paikan päällä syötynä saattaisi olla 5/5, mutta tässä tapauksessa nyt 4/5. Ja eipä siinä. Pizzeria Figaro, kebab ranskalaisilla ja 9 €. Minä jatkan syömistä. Täältä tähän.